Nyt sitten, mä hieman kerroin aikaisemmin, mihin tämä mentalismi perustuu, mutta hyvin usein näissä tempuissa täytyy luottaa vaistoon ja intuitioon, sekä hyvin usein täytyy ottaa riskejä. Okay. Ja seuraava, mikä te tulette näkemään, on erittäin riskikäs. Kaikki lapset, älkää kokeilko tätä kotona. Lupaatteko te? Joo! Hyvä. Ei. Siellä on pari Wilsoni yleisössä. Tämmöinen pieni kepeä välipala tähän väliin nimeltään venäläinen veitsiruletti. Musiikkia maestro. Siellä, tule täältä läpi. Annetaan hänelle tietä. Siinä on pöytä vasta, se kierrä sen pöydän kautta. Tää siitä läpi. Pääseekö siitä läpi? Oi, kun täällä on porukkaa. Hyvä. No niin. Hyvä juttu. Tule tänne. Kiitoksia. Moi, mikä sun nimi on? Kari, tule tänne. Tarkista veitsi. Pidät rauhalta kiinni, ettei sulla teille. No niin. Valmis? Sä olit nopea. Hyvä. No niin. Tule lähemmäksi. Tarkistatpas nyt nämä silmäsi, että näetkö sä mitään läpi? Ei mitään. Nyt mulla olisi semmonen hyvä idea, että laitetaan nää sun silmillesi. Ja sitten sä voisit maiskia näitä pusseja semmoisessa epämääräisessä järjestyksessä. Olisiko hyvä idea? Sinä. Huono idea, sanoo Kari. Tosi huono idea, sanoo Kari. Ootko nyt ihan varma? Tiedätkö missä veitsi on? Hän ei tiedä. Okei, hyvä. Laitetaan nämä silmäsiteet mun silmilläni. Mä uhraudun tällä kertaa. Alright, sanoo Kari. Helpotuksen vuokraus. Kaunis solmu sinne taakse. Mentalisti, mä tiedän, Kari on tämän aikaisemminkin tehnyt. Ammattimies selvästi asialla. No niin, Kari, kysymys kuuluu. Sä olet tarkistanut veitsen, sä olet tarkistanut pussit, sä olet sekoittanut kaikki pussit eri järjestykseen. Onko mitään mahdollista, että mä voisin tietää, missä veitsi on, kyllä vai ei? No ei. Sekoita vielä pussit kertaalleen eri järjestykseen. Kiitos. Valmis?
Kiitoksia, Kari. Kiitoksia hyvä yleisö. Ja ette kokeile tätä kotona. Onko selvä? Hyvä. No niin.